Mittaustekniikka-osuus meillä tässä modulissa. Täällähän kerrotaan, että me ruvetaan tekemään semmoisella Adalm-kortilla. Ja tuossa on jopa pikkainen video, joka kertoo siitä kortista, mutta ennen kuin me tehdään Lambdassa sillä kortilla, niin kortin ohjelmat pitää olla asennettuna tietokoneella. Ja osa näistä mittaustekniikkaharjoituksista saatetaan tehdä myös kotona. Ja varmaan tehdäänkin. Sen takia on hyvä asentaa sen ohjelma myös kotikoneelle. Se asennus on kyllä ihan nopea, että sen voi tehdä, jos haluaa, niin vasta siinä vaiheessa, kun sen kortin sit joutuu kotona ottaa käyttöön. Ja Labrassa voi tehdä koulunkin koneella. Mutta asennuksesta sinänsä ei ole ollut mitään harmia tietokoneelle. Täältä Adalm tonni kortti. Ja tässä on myös mun ohjeistus sekä englanniksi että suomeksi tuolta esittelystä. Ensin katsotaan vähän ominaisuuksia. Kortti on siis tämmöinen tuolta USB-liittimeen kiinni ohjelmisto sinne koneelle. Ja tuossa on sitten mittausliitännät. Sen verran, että USB-liitin on hennosti juotettu tuohon kiinni. Pitää varovasti työntää se micro-USB kaapeli siihen. Sitä ei saa sitten taivutella. Nämä liittimet kestää paremmin, kun nämä on tämmöisiä tavallisia hiilerisoketteja. Ja kortissa on kaksi kappaletta analogiatuloja, mittaa siis 0-5 volttiin jännitteitä. Pystyy ottaa näytteitä 100 000 kertaa sekunnissa. Eli täällä pystyisi vaikka äänestä ajamaan siitä puheäänestä tai jopa musiikista niin kuin näytesarjaa ja sitten analysoimaan sitä. Erotuskyky on 16 bittiä. Täällä tulee se, että jos se laskee tuosta 5 voltista sillä 16 bitillä, niin sitten tullaan noin suurin piirtein erotuskykyyn 0,1 millivolttia. Sitten, no joo, jos haluaa mitata, tämä ei siis mittaa negatiivisia jännitteitä. Jos halutaan mitata vaihtojännitteitä, jossa on usein siis se negatiivinen puoli, tai negatiivisia jännitteitä, tai yli 5 voltin jännitteitä, voidaan mittauskytkentään rakentaa tarvittava jännitejako. Ja siitä on ohje. Tai sitten voi rakentaa semmoisen operaatiovahvistin kytkennän. Ehkä sen verran katsotaan sitten elektroniikassa, mikä on operaatiovahvistin kytkentä. Voidaan vaikka semmoinen rakentaa jossain vaiheessa. Mutta vaihtojännitteet ei oikein hyvin mene tälle. Esimerkiksi suoraan jostain audioliitännästä tietokoneen lähdöstä mitattu audiosignaali on vaihtojännitettä. Siinä on sekä positiivisia että negatiivisia jaksoja, joten ne negatiiviset ei kirjaudu sieltä, jos ei siihen eteen laita jotain kytkentää, koska tämä mittaa vain sitä 0-5 volttia. Sitten täällä on kaksi kappaletta jännite- eli virtalähdekanavia. Jos lukee dokumentaatio on englanniksi, niin voltage source tai current source. Sieltä saa jännitteen 0-5 volttiin ja virtaa miinus 200 milliampeerista plus 200 milliampeeriin. Eli virtaa toi kortti pystyy myös tavallaan niin kuin syömään sisäänsä ja sitten pystyy tuottamaan. Mutta jännitteet on aina positiivisia. Sitten siinä on vakiojännitelähde, eli ohjelmasta riippumatta siitä saa aina sen 5 volttia, mutta toinen jännitelähde ohjelmasta toiminnoista riippumatta saa aina sen 2,5 volttia. Ja sen verran tietokoneen USB, kun tämä syötetään tämä kortti USB-liittimestä, niin se USB-liittimen 5 volttia on standardin mukaan 4,4 voltista 5,25 volttiin. Standardimäärään noin. Esimerkiksi USB-laturit, ne millä te lataatte vaikka puhelinta, niin niistä tulee 5,2 volttia ulos. Mutta tämä reguloi tämä kortti sen tasan 5 voltiksi ja tasan 2,5 voltiksi.
Sitten tämmöinen, kun toimii tietokoneen kanssa, niin aina täytyy huomioida, että missä on maa. Kaikkia mittauksia verrataan sen kortin groundiin. Ja kun te laitatte USB-kaapelin siitä kortilta tietokoneeseen, niin tämä on samalla tietokoneen rungon jännite. Kannettava tietokone on kiva, koska käytännössä kaikkien kannettavien tietokoneiden kotelo on täysin muovia. Jos te ette koske missään siinä reunassa olevan liittimen metalliseen runkoon, niin te olette täysin eristetty sen tietokoneen ja rungonkin jännitteistä. Se laite on niin sanotusti kelluva. Ja kannettavassa tietokoneessa on vielä se, että kun te laitatte sen kiinni sen kannettavan tietokoneen verkkolaitteella sähköverkkoon, niin useimmiten se ei maadota sitä kannettavaa tietokonetta. Eli se on periaatteessa niin kuin se rungon jännitettä ei ole määritelty. Ja silloin se kannettavan tietokoneen rungon jännitteeksi tulee se, mikä teillä on sen USB-kaapelin kautta siinä mittauskortilla oleva maadotus. Mutta sitten jos teillä on normaali pöytätietokone, niin se pöytätietokone maadottuu rakennuksen maadotukseen. Pöytätietokoneessahan runko on metallia. Jos te otatte niin kotelosta, otatte kotelon syliin, niin te otatte aina niin sormenne sinne takalaitaan ja sinne jonnekin kotelon alle ja suoraan sinne metalliseen kuoreen. Ja silloin kaikki ne metalliosat, mitkä on kosketeltavia, niin ne on maadotettu rakennuksen maahan. Ja silloin myös se meidän mittauskortti sillä USB-kaapelilla on maadoitettu sen rakennuksen maadotukseen. Tämä täytyy huomioida muutamassa mittauksessa. Useimmiten tämä tavallaan ei vaikuta, koska me ei sitä meidän mittauskytkentää liitetä mihinkään ulkoiseen järjestelmään, jossa taas voisi olla erillinen eri maadotustaso. Mutta sen verran tiedoksi, että jos teillä on pöytätietokone, niin kaikki ne teidän kytkennöt on maadotettu siihen rakennuksen maahan. Jos teillä on kannettava tietokone, niin se maadotuksen jännite on ikään kuin määrittelemätön. Se on ilmassa, se kelluu. No sitten tuolla kortilla on myös niin kuin digitaalisia tuloja, joita voi ohjelmassa käyttää. Siellä on niin kuin 0, 1, 2, 3. Siellä on 4 tuloa. Niitä voi käyttää myös lähtönä. Looginen 0 on 0 volttia ja looginen 1 on 3,3 volttia. Sitten sen verran tästä, että tietokoneen USB-portin suojaamiseksi ARM-tonni kortilla on monitasoinen jännitesyöttö ja suojauspiiri. Piiri suojaa tietokoneen USB-portin mittauskytkennän ylijännitteiltä, negatiivisilta jännitteiltä, käynnistysvirtapiikeiltä ja liian suurelta virralta. Tämä on hyvä huomautus sen takia tässä, että silloin kun me tehdään sillä mikroohjaimella kytkentöjä, ja sille mikroohjaan piirille syötetään tietokoneen USB-liitännästä käyttöjännite 5 volttia. Siis samalla kun te ohjelmoitte sitä mikroohjainta, niin sillä samalla liitännällä sit tietokoneelta menee sille mikroohjaan kytkennälle se 5 volttia. Siinä ei ole mitään suojausta. Eli jos te pystyisitte siihen kytkentään silloin kytkemään negatiivisen jännitteen tai reilun ylijännitteen tai jostain tulisi käynnistysvirtapiikkejä, niin te saatatte jopa rikkoa tietokoneen USB-syötön niin, että se polttaa sieltä jännite lähteen. Labratorio-töissä tämä tulee esiin, että silloin kun me käytetään sähkömoottoreita, joilla pitää syöttää vaikka 12 volttia, niin ne pitää kytkeä oikein, jotta ei riko tietokoneen USB-porttia. Mutta me voidaan tehdä ne kaikki labratoriot, missä on tällainen periaatteessa tällainen vaara, niin voidaan tehdä niin, että ne tehdään vain niillä koulun koneilla, että ette riko sitä omaa konetta.
Mutta silloin kun toimitaan tämän ARAL-mittakortin kanssa, niin mitään tällaista vaaraa ei ole, koska siellä on tämmöinen monitasoinen suojauspiiri sen tietokoneen USB-portin ja tämän kortin sähköjen välissä. Lisätietoja voi katsoa tuosta. Kortti, noihin mikroohjainkortteihin, mitä me ohjelmoidaan, niin niihin verrattuna tämä ARAL-mittakortti on kohtalaisen kallis. Siis tämä maksaa 33-51 euroa ostopaikasta riippuen alvi nolla. Jos ostaa sitten itse, niin tuohon arvon lisäverot päälle, niin maksimissaan 60 euroa. Ja sitten postikulut, jos se vielä tilaa jostain.